Minä nyt tästä puntosta, jolla ei on pikkusen vähän ikävä tätä puntoa. Tää oli ihan hyvä auto. Tässä ei ollut oikeastaan mitään moittimista. Aina pääs perille. Aina meni punto perillä. Nyt nämä kamat kaikki, mitä mulla on täällä, niin pitää siirtää uuteen ajoneuvoon. Nyt sen näette. Minäpä siirtyilen tästä. Onhan se aina huippuhetki, kun pääsee uuden auton rattiin. Siellä tulee tänään kilometriä parisataa. Tuleeko tuolta ketään? Ehtii tästä mennä. Kohta te näette, mikä se on. Mikä te luulisitte, että se on? Olisiko se Renaultti? Mitä veikkaatte? Olisiko Renaultti? Täällähän näitä autoja on. Joku se näistä nyt on sitten se uusi auto. Olisiko se tommonen, missä vähän puskuri jollottaa? Tai Nissan? Vai olisiko se uusi punto kenties? Olisiko se tää uusi punto? Mitä veikkaatte? Olisiko tuo uusi punto? Mä olin kyllä tarkoitus toi uusi punto käydä ottaa omiin nimiin. Mutta kun siinä moottori on skuffed. Moottori on skuffet tuossa puntossa, niin piti vähän katsoa toista autoa. Sitten mä päädyin ihan kokonaan toiseen merkkiinkin. Mikäs veikkaatte se voisi olla? Mä vien tähän auton tähän viereen, että mä pystyn tavarat siirtämään. Mikä te luulisitte, että se on? Mitä veikkaatte? Minkä auton tubettajat aina ottavat? Ja minkä merkin? Tässähän näitä autoja on. Minkä kuvittelette, että se auto on? Olisiko se tämän Mersu? Olisiko tämmönen vanha väyrynä? Tällähän se Pasi Viherahokin aina ajelee tämmöisillä väyrysellä. Kai sen täytyy olla hyvä auto. Sopiiko tää avain tänne väyryseen? Ei tää sovi. Avain ei sovi tähän näin. Olisihan siellä valkoista hyvää penkkiä. Ai hitsi, nyt voi paljastua toi auton merkki tuosta avaimesta. Mutta tämä punto jää nyt tänne. Mä en sitä enää kaipaa. Mutta mikä auto se nyt olisi näistä rivistöistä? Mä voin tulla antaa ilmaisen kuljetuksen lähemmällä grillikioskille, jos arvaatte, mikä auto se nyt olisi. Tässä rivissä se nyt on se uusi auto. Meneekö jännäksi? Mikä se näistä olisi? Olisikohan se ehkä tämä sitten kuitenkin? Sopiiko tämä avain tänne? Tämähän on tämmönen... Kato, avain sopi. Tämähän on tämmönen setelin vihreä. Katsi enää tietää sitä rahaa. Otetaan tuosta noin, ei paljasta kaikkia bisnessalaisuuksia. Täällä on jopa poppivehkeetkin on täällä valmiina. Ja manuaali, katsokaa. Pääsee tuo Arttu Pulkkinenkin taas manuaalivaihteisen auton kyytiin. Lähti käyntiin. Ihme, toisen kerran tänään lähtenyt käyntiin. Sehän vaikuttaa hyvältä. Tuulilasikin on ihan ehjä, vähän naarmua, mutta ei pahoja. Ei pahoja naarmuja. Siirretään sitä kosla nyt tähän näin. Tavaroiden. Mitähän aukeaa Opelista toi tavarateline? Tutustutaan ja ihmetellään Opelin salaisuuksia. Mistähän se aukeaa? Onko täällä joku painonappi? Kohta pitää piirimyyjää. Mitään täällä ei ainakaan painonappia, mistä saisi tavaratilan auki. Ei näy. Mistä aukeaa tavaratila? Aukeeko se sitten avaimella tää? On siellä ainakin lukko, jos se toimisi tuolla avaimella. Eikö se suoraan? Ai, siellä on kesä, siellä on talvirengasta. Niissä on vielä kulutuspintaakin noissa renkaissa. Saakohan sille mitään mahtumaan nyt sitten tästä vanhasta autosta?
jotain serjätettä. Sinne voisi saada mahtumaan. Sielläkin on yksi rengas. Oliko kannattavaa vaihtaa johonkin Opeliin Fiat Punto? Mitäs tuumaatte? Oliko järkevää vaihtaa? Siellä on vähän serjätettä mulla. Tää oli muuten hyvä dyykkaus löytä. Tämmönen siis nuottiteline. Tässä pystyy tablettia käyttää tosi hyvin. Toi oli hyvä löytö. Toi. Kerrankin jotain löytyy käyttökelpoista roskiksesta. Tässä nyt menee vähän aikaa näitä kamoja siirrellessä. Toi on yllättävän tilava auto, tää Punto. Nyt testataan, mahtuuko kaikki ne kamat, mitä oli Puntossa, niin mahtuuko ne Opeliin. Jos se ei mahdu, niin pitää ostaa isompi. Olisiko Ford Transit sitten ehkä? Kattokaa, kun täällä on Karmikin. Karmikauppias. Mitähän sieltä tippu? Näitä tuli dyykattua. Kai nyt yhteen Opeliin mahtuu se, mitä Puntoon mahtuu. Luulis ainakin. Kohta se on taas ihan romua täynnä. Ottaas täältä nyt näitä järkevempiä tavaroita. Niinku läppäriä ja modeemia. Ei tässä paha vakuutus oo tässä Opelissa. Vuodessa 187 euroa. Mutta alkoi satamaankin vielä. Modeemi. Kauhea vesisade kesken operaation. Kuinka moni luuli, että meikäläinen johonkin mersuun, väyrysmersuun olisi erehtynyt? Nähtuuko nämä puut tänne? Puntoa mahtuu puuta, mutta mahtuuko Opeli? Jos vähän nostaa sitä talvirengasta tuolta ylös. Mahtuisiko sitten? Tää onkin hyvä mittakeppi. Kattokaa, kun ei mahu. Saunapuita vähän mökille, että pääsee lämmittelemään. Tulees nyt sieltä. Ai. Mahtuuko se rengas nyt sinne enää? Ei voi olla totta. Se mitä mahtuu Puntoon, niin ei mahdu tämmöiseen premium-luokan Opeliin sitten. Ei oo totta, ei oo todellista. Pitäisikö se laittaa tonne tuo yksi vararengas sitten kuitenkin tuohon noin. Läppäri tänne. Punto on muuten yllättävän tilava auto, ei voi muuta sanoa. Yllättävän tilava. Nostaas nyt tää rengas sitten. Sitten on kamat mahtuu tavaratilaan. Miksi siellä on vettä, vaikka se on ollut? Huotaako toi tavaratila sitten? Noniin. Jos nyt alkaisi mahtumaan sitten kamoja. Onks täälläkin joku spiikkari oikein? Kattokaa, hifit on siellä. Spiikkarit. Nyt sitten lisää tätä polttopuuta. Jos tulee kauhean kylmä Opelissa, niin tekee vaan tulet. Tulet on ihan polttopuuta, sitten karmit vielä. Sitten on vielä toi Punton, siis koko toi Punton tavaratila on vielä siis tavaraa täynnä. En mä tiedä, miten mä saan noi karmit mahtumaan, jos ei tässä ole mitään suksiboksia. Pitääkö mun karmit? On tuolla joku laatikko. On siellä joku suksiboksi. Miten sen saa auki? Nyt siellä on sitä rengasta tietenkin tiellä. Vuojaa. Avautuuko se nyt sieltä? Miten saada
kuntoon sopivat tavarat Opeliin. Tää on vaikea homma. Vielä kun pitäisi striimata samaan aikaan. Koko operaatio. Siellä on toi nuottitelinä. Nuottitelinä on nyt tiellä sitten. Se rikkoo täältä velyyrit täältä Opelista. Opelista. Koitaas nyt saada toi luukku auki. Saadaan karmit. On siellä joku luukku, sieltä paljastuu. Onks tää kaikkien näitten karmien kuljetuksia varten, että ihmiset saa oven karmit kuljetettua. Ei hyvää päivää. Liikkuuko toi rengas yhtään tänne päin? Niin että ovi vielä menis kiinni. Ai hitsi. Kyllä se sen verran tuli sieltä. Saadaan tää luukku ihan kokonaan auki. Noni, nyt jos mahtuu taas vähän pidempää tavaraa. Jos näitä puita taas sitten siirtäis sitten sen verran sivuun. Mutta kyllä tää ahtaalta vaikuttaa verrattuna puntoon. Heti tuntuu paljon ahtaammalta. Tonkin renkaa voisi nostaa. Tää on aika vaikea rasti itse asiassa. Mun ei tarvinnut puntoa muuta kuin heittää nämä puut. Niin tässä joudut ihan mielettömästi vääntämään näitä. Jos mä nostan nämä renkaat pystyyn täällä, teihän ne oikein kunnolla mahdu. Mä pistän nämä tähän päällekkäin. Tuohan pitäisi nyt karmi mahtua sitten, kun mä saan ne täältä puntosta ensin ulos. Siellä on yksi telkkari. Otas toi telkkari nyt tuolta. Otetaan tuonne Vectran takapenkille. Tämä toistaiseksi saa olla nyt tossa. Toi pisin tavara pitää ensin saada tuolta ulos. On se nyt ihme, jos ei ne tavarat mahdu Opeliin, mitkä mahtuu tuota puntoa. Minä sitä vähän ihmettelen, jos näin homma on. Kaikki rasvat ja paperit. Onko tässä edes mitään ovitaskua? Oho, samanlainen ovitasku löytyy tästäkin. Tää on hyvä, kun on toi peräkoukku. Sitä mä oikeesti tarviin. Kattokaa, kun nää kamat pitäisi saada vielä mahtumaan sitten tuohon Opeliin. Onko täällä sateenvarjolla mitään järkevää paikkaa? No, sateenvarjolla jos sieltä paikkansa. Nyt sitten niitä karmeja. Kattokaa, miten tilava. Kyllä huonon diilin teitte, kun Markon kanssa ette alkaneet autokauppoja tekee, kun näin tilaava auton menetitte. Olisitte varmaan saaneet halvalla. Mahtuuko nyt karmi? Mihin se nyt tökkäs? Tuohon penkkiin nyt tökkäs tää karmi. Ei oo todellista. No niin, kun vähän kääntelee ja muljattelee, niin tää voi olla jopa yhtä tilaava kuin punto tää Opeli. Onpas paljon katselijoita, kun äijä siirtää vaan puntosta tavaroita Opeliin. Yllättävän paljon saa katselijoita. Tämä sitten. Mahtuuko tänne kaksi? Siis puntoon mahtui ihan heittämällä kaksi karmia. Niin miksei nyt Opeliin sitten mahtuisi? Annapas nyt sinne.
Tää on paljon hankalempi tähän Opeli. Olis pitänyt taas ajatella, että mitä autoista oikein meinaa ottaa. No niin. Nyt se mahtuu. Nyt pitäisi nämä puut vai tää laatikko. Mahtuuko tää laatikko? Siinä on muuten Opeli uudet moottoriöljyt sitten. Nekin on varmaan aika syytä hyvä jossain kohtaa vaihtaa. Taas tuolta toi laatikko. Siellä on yhdet kengät. Olisiko siellä tanssikengät kenties? Voi nekin olla, se mahtuu siihen. Mutta tää laatikko nyt, tää vaatii vähän sovittelua. Tästä on tuohon noin katolle siksi aikaa tää puhelin, kun yritetään tuo laatikko saada kokonaisena tää. Eihän tää mahdu. Ei tää mahdu tänne mitenkään tää laatikko. Noi karmittee tilaa. Ei mahdu. Vieläkö noita renkaita saa jotenkin käänneltyä niin, että ne vois mahtua sinne. Oi joo, näin näyttää paljon ahtaamalta. Mä laitan vielä yhden renkaan sisälle. Sitten mahtuis toi laatikko. Nyt se voisi mahtua sinne. Renkaan nostaa tuonne syrjältään. Nyt se voisi mahtua sinne. Mä voisin saada mahtumaan yhden renkaan. Siis puuto on ihan uskomattoman tilava auto kokosekseen. Kun ei siinä pitää tämmöstä ihme sovittelua. Mitään sovittelua tarvitaan. Kun tässä Opelissa saat joka ikisen polttopuun miettiä niin tarkkaan, mihin sen laitat. Sittenkään ei oikein meinaa mahtuu mitenkään päin. Liian pieni toi. Liian pieni on toi reikä tossa noin. Jos nytten sitten onnistuttais. Sitten tuonne jää tommosia aukkopaikkoja vielä. Ne pitäisi saada jollain täytettyä ja tukittua. Muuten tavarat jää ihan varmasti ulkopuolelle. Siinä on kyllä italialaiset insinöörit tehneet kyllä semmoisen tila-auto. Sitten on tämä laatikko vielä tässä ja noita puita on vielä lisää. Ahtuuko tää tänne tavarat eli tavaratilaan? Kattokaa kun alkoi taas ahistaa. Taas alkoi aistaa tää laatikko. Ei oo totta. Miksei se sinne mukaan mahdu? Pitääks tää laittaa niinku etupenkille sitten tää laatikko? Ja mikäs tossa on tossa ovessa, kun se ei avaudu? Onko se rikki? Onks tässä matkustajan puoleinen ovi sitten rikki vielä kaiken lisäksi? Se toimi. Olkoon nyt sitten tossa noin. Ihmeettäisi tavaratilaa, mutta sitten on näitä säkkejä täällä. Tossa on jotain ruokia. Mulla on muuta valkosipuli tätä juttua tossa. Tää on hyvää. Siinä on mitä ihme ruus? Siinä on semmoista juustoa ja sitten valkosipulia sekaisin. Se on tosi hyvää. Siellä on sinkeä vihreä laukku laittamassa tonne. Sitten on ensiapulaukku.
Se olisi hyvä olla aina esillä. Aina esillä tuo ensiapulaukku. Koskaan ei tiedä, koska joutuu ensiaputaitoja käyttämään. Siellä on sateenvarjo, sitten on näitä hanskoja. Sitten on toi asuntovaunun vararengas. Tossa noin. Saanko sen mahtumaan? Tää tulee. Musta oli paljon väljemmät tilat tässä. Sitten on noin palautuspullojen tykkäys. Kahvat. Lisää puuta. Tääkin on semmonen, mikä pitäisi olla niinku aina esillä. Se menee sitten tuonne takapenkille, että sen saa heti sieltä otettua tarvittaessa. Sitten on palautuspulloja. Pistää ne tonne. Ja vatupassi. Sitten on noita autonhoitotuotteita. Vahoja. Nythän mä sitten vahaan tätä Opelia, enkä tuota puntoa enää. Sitten tää pyörän tunkki. Mutta kyllä tää on paljon ahtaamman oloinen tää Opeli, vaikka tämän pitäisi olla isompi auto. Meneekö toi yhtä taakse? Menee. Jos nyt mahtuisi pyörän tunkki sinne, mahtuuhan se. Vielä on vielä kasseja. Tää tulee tosi täyteen meinaa. Täällä oli puntossa. Täällä oli jopa väliä tuoreen, mutta ei tässä Opelissa enää mitään väliä. Onko tässä niitä suoja? Onko tuossa sitten noita peltejä ympärillä niin paljon, että jos kolaritilanne tulee, että sillä on paljon miellyttävämpi sitten kolaroida kuin jollain puntolla, jossa moottori on jo sylissä valmiiksi. Tää on itse asiassa herjätettä tää näin. Nyt lähti vielä vyön solkikin. Lähti sitten. Sinne. Otetaan sitten välillä tässä. Pakkaa vaatteet kerran pisään. Tai olkaa lähti pois paikoiltaan. Mikähän se oli? Ei, kyllä olkaan on kiinni. Se oli joku muu. Täällä on vieläkin tätä puuta. Nää olisi paras kaikki mahtua tonne kyytiin. Ei vitti jättää mitään. Pakko laittaa nyt tässä kohtaa jo sitten takapenkille, kun ei mahdu tavaratilaa. Puntoon mahtuu kaikki. Kaikki tänne hienosti mahtuu, mutta ei tässä mahdu. Tässä Opelissa. Eipä mulla ole noita. Toihan oli ratkaiseva juttu huomio toi, että kun mulla on tuota Opelissa, niin mulla on Opelissa noin renkaat, talvirenkaat. Niitähän mulla tässä puntossa ei ole. Mä en niitä osannut nyt laskea sitten mukaan. Ehkä se onkin sitten tilavampi. Et jos mulla olisi nytten puntossa jotkut talvirenkaat, niin eipä kyllä sitten enää mahtuisi. Nyt otetaan tuolta muovipussia ja harja. Tää on aina tarpeellinen, jos täytyy autoa tunkata, niin tää kuuluukin itse asiassa tuohon tunkkiin. Tää. Harja. Opelia täytyy alkaa harjaamaan. Noniin. Tää olisi pitänyt laittaa heti ensimmäinen tuonne Opelin takapenkille tämä. Tulenkohan mä enää koskaan ajamaan Fiat-merkkisellä autolla. Siitä on mulle hyviä muistoja. Jo Helsingin puhelinyhdistyksen aikaan tuli ajeltua Fiateilla. Alkaa se ole tyhjä. Vielä vähän puuta ja pahvia pitäisi saada siirtymään. Tässä näette, miten tilavan auton on italialaiset oikeasti tehneet auto olevalle ihmiselle.
Ja hanskalokerokin on vielä. Hanskalokero, täällähän on ihan valtavasti tavaraa vielä. Tuossa on toi laturi. Ja hanskalokero on vielä ihan kokonaan siis tyhjentämättä puntossa. Siellähän on valtavat tilat hanskalokerossa ja pelkästään. Mä taidan nää pahvit jättää tänne. Enkä mä tarvi enää vararengastakaan, mutta onks täällä jotain? En mä tarvi, noin varaosat saada seuraavalle onnelliselle punton omistajalle. Mutta olikohan tuossa Opelissa nyt mitään rengastyökalua, jos rengas hajoaa jo ensimmäisellä ajomatkalla? Meneekö noi saranatkaan kiinni? Sanokaa ihmiset nyt, että pitäisikö mun ottaa nämä punton työkalut täältä näin, jos Opelissa ei ole mitään renkaanvaihtotyökalua. Tää vaan on niin hirveä hankala operaatio, kun pitää tää ruuvata. Se on miljoona. Mä otan tämän näin. Luotetaan siihen, että Opelissa onhan mulla se yhtäräinen tukki. Tämän mä otan, jos Opelissa ei ole. Mikäs tähän nyt sopii? Onks tääkin on väärän kokonen varmaan, että tää ei sovi Opeliin? Joo, eihän tällä tee mitään. Eli se jää tänne. Se on eri kokoa. Fiatissa on paljon paksummat noi pultit. Ei siitä olekaan lähtenyt koskaan. Mun ajossa lähtenyt. Ai niin, ton varoituskolmion, sen mä otan kyllä. Eihän sitä saa tätä varoituskolmion, kun se on renkaan alla. Tää on nyt hankala. Katsotaan se helpompi rasti. Tuolla on vielä muovi. Näin siis tyhjennätte Fiatin, mutta vaikeeta on saa mahtumaan kaikki kamat tonne Opeliin. Tossa on mun takki ja taskulamppu. Me otetaan kyytiin. Noin, ne mahtui sinne. Vielä on nyt tätä muovia. Maailma hukkuu muoviin. Pääsee sitä. Nää paperit otetaan. Jos Opelissakin pitää. Pitääköhän Opelissa tarkistaa joskus öljymäärä? Mitä veikkaatte? Sitten kamera. Kameralaukku. Se tulee tuohon noin. Noin paperit kanssa tuohon. Sitten se varsinainen hanskalokero, ai niin, navigaattori. Ja sitten nää, tosta tulee vielä 15 senttiä tosta, sen kun saa johonkin liimattua. Navigaattori lähtee. Sitten on vielä keskikonsolikin. Tää on ihan uskomattoman tilava tämmönen pieni punta. Tähän mahtuu todella paljon tätä kamaa. Minkäs kohtaa mä laittasin tän navin. Tuolta saa ainakin sähköä naville. Taas tää nyt paikoilleen, tää navigaattori tänne. Imastaan tuossa. Se on aika hyvä paikka tuossa näin. Niin. Ei se väärään suuntaan, nyt se on. Siinä. Johonkin mä onnistuu hukkaamaan tää. Sähkönavigaattorin tuon sähkö. Se on varmaan puntossa vielä muuten paikoillaan. Nähdään veikkaa. Se on varmaan vielä. Eipä näykkää. Mihinköhän se tuli? Ei oo tossa reijässä. Ei oo. Ajolasit tarvii ottaa. Mihinköhän se tuli? Pitääkö mun laittaa navigaattori powerbankkiin kiinni? Näyttää vähän siltä, että pitää laittaa. Hukkunut. Sitten sieni. Suurennuslasi, kun sokee on. Toi tuohon uudelle omistajalle. Ai niin, täältä pitää ottaa kaveri täältä näin. Avataan toi. Täällä on kaveri. Sopikohan Opeli nää lamput? Otamme sen kanssa, kun se ei ihan uusi. Toi kaveri. Tolle etsitään majapaikka tonne Opeliin. Ristalliruunu. Toi sopii. Tää puntonpultti.
Tota en edes tiedä mihin toi, kyllä jotain punton osia on. Mutta otetaan toi kaveri ehdottomasti mukaan. Sillä annetaan asuinpaikka täältä Opeliin. Missähän se Opelin vastaava paikka on? Täällähän onkin monta kaveri. Täällähän nyt lukkoa vaikka kuin paljon. Mitäs tuo? Aha, se laitetaan sinne sitten tää kaveri tonne. Uusi asuinpaikka sille. Mahtuuko se sinne? Onko täällä vissä lisää? Ei, täällähän on cupholderit kuulkaa tuolla. Toi menee tonne toi hämis. Sitten tässä ei ole kunnon paikkaa niin kuin ajolaseelle ei löydy, jos ei hanskalokerros sitten löydy. Onhan siellä aika syvä toi tila. Menisikö suurennuslasi menee sinne? Mutta mahtuuko se kaikki kama, mitä oli puntossa? Niin sitten tää... Minkä tän laittaisi? Vaikka tuohon noin. Nyt katsotaan sitten toi hanskalokero. Pitäähän sinne vähän puntostakin jotain dokumenttia jättää. Se toi tulee ainakin mukaan. Toi saa jäädä. En mä lähetä, siellä on henkilökohtaisia tietoja. Toi tulee mukaan. Toi tulee mukaan. Tuossa on autoradio. No se jää tänne. Tää jää tänne. Sony jää tänne, kun tuossa oli autoradio. Tää on kaikkea hyödyllistä. Vähemmän tarpeellista. Vanhoja puhelimen latureita. Siinä on joku FM-adaptori. Se on muuten ehjä ainakin viimeksi, kun sitä kokeillut. Toi kuuluu puntoon. Toi on ihan roska. Nyt tää näyttää aika tyhjältä, kun mä saisin nämä kamat nyt sitten mahtumaan tonne vastaavaan paikkaan Opelissa. Ja sit on vielä täällä tämä näin. Ei jätetä tätä ainakaan. Opeli. Uhha. Siellä jo ensimmäinen palautustölkki. Paras vaan heittää tonne lattialle, kun ei tuo ovikaan. Mä en ainakaan tajunnut, kuinka sen voisi niinku avata. Luukku kiinni. Viimeisen kerran laitan puntoni takaoven kiinni. Se meni viimeistä kertaa. Enää en avaa takaoveen. Sitten nää kamat. Ei tätä voi niinku käsittää, kuinka tilava voi toi punton hanskalokero olla, kun sinne mahtuu tätä kamaa ihan järkyttävät määrät. Mahtuuko tänne sitten? Meneekö tänne yhtä paljon kamaa? Kun nyt tuntuu olevan aika tiukkaa. Aika tiukkaa tuntuu olevan. Vielä jos, sit on kaikki hyvin, jos ovet menee kiinni. Tuossa on kunnon hitsaajan lasit. Oh. Sitten tää viime hetken fiilistely Fiatissa, joka on tarjonnut tosi mukavia kyytejä. Harmi, että mun seuraajani eivät tota sitten... Meneekö tää... Kato, se meni kiinni toi. Se meni kiinni. Ihan täydellistä. Mä voisin tuonne Mersun ja Seatin väliin nyt peruttaa tämän punton. Tehdäänkö sillä tavalla viimeinen puntolla ajelu. Onko se avain siellä? Avain onkin siellä virtalukossa. Nyt on punto ihan tyhjä. Lattia matot saa jäädä tänne, ne on varmaan alkuperäistä puntoa. Ai niin, hei, Wilson meinas unohtua tänne puntoa. Peruttaas tää. Nyt te voitte hei tulla tänne ostamaan vaihtoauto. Vaihtoauto dealerille voitte tulla ostamaan tän punton tänne. Mä perutan tän tuohon rakoon siihen Opelin tilalle. Siitä vaan käytte kuukaan ihmiset tän punton ostamassa, jos haluatte Marko Reparisin käytössä olleen punton ostaa omaksenne, niin tänne vaan bisneksiä tekemään kuukaan. Se on täällä nyt.
että kun mä en osaa edes peruttaa. Osaankohan mä tuota Opelia sitten peruttaa sen paremmin. En tiedä. Heikolta näyttää, että tää on viimeinen peruutus. Tää on vähän jäähyväiset tunnelmat tässä. Viimeinen puntolla. Oi, kun tässä on hyvät jarrut. Tässä on tosi hyvät jarrut tässä puntossa. No niin. Wilson tosiaan. Wilson meinas unohtuu. Ja täällä on nyt kaikki on tyhjää täällä näin. Ei ole missään mitään kamaa. Konetilas ei varmasti ole mitään. Kaikki penkit on tyhjinä. Penkit on kaikki tyhjinä. Wilsoni meinas ulohtu. Onkohan täällä muuten toinen Wilsoni jossain jäänyt jonnekin takamatkustajan kahvaan kiinni? Ei, nyt näyttäisi tyhjältä. No, olkoon sitten tollain. Tyhjä se on. Joo, mä en enää tähän autoon koske. Pistään tuo tavaratila nyt, että se on seuraavalle ostajalle oikein hyvin siellä. Avataan vielä. Laitetaan toi Wilsoni tohon. Mukavat kilometrit tarjosit kuule punto. Ei kuule mitään valittamista. Sitten mä pidin tosta oranssinvärisestä tunnelmasta tuolla koijetaulussa. Vetokoukku oli erittäin suuressa käytössä. Erittäin suuressa käytössä. Etenkin tänä kesänä. Olikohan se koskaan puntossa niin kovaa käytössä. Nyt se on ihan tyhjä. Tyhjä on. Hei hei punto. Sitten laitetaan viimeisen kerran tää punto ovi lukkoon. Viimeisen kerran. Siinä on. Hei hei punto. Oli hauskaa. Oli tosi kivaa ajella. Hei hei. Hei hei punto. Jää sinä siihen. Hei hei. Hyvästi ja jättö on aina ikävä asia. Nyt pitäisi toi telkkari vielä saada ja vielä toi tavaratilakin vielä kiinni. Wilsoni sinne. Jonnekin se tippui siinä. Avain pitää vielä uudelle omistajalle. Laittaa tää telkkari. Mitähän tähän mahtuu nyt sitten serjat, että kun mä käyn jossain Koukkuniemessä dyykkaamassa. Jos tää näin ahdas on jo tässä. Vaikuttaa jo tässä kohtaa. Meneekö ovet kiinni? Meneekö nämä ovet kiinni? No eipä mene. Ja vähän joutuu polvella joutuu työntämään näitä tavaroita. No niinkö nyt ovi kiinni? On niin. Kaikki on turvallisuutta ajatellen. Kaikki paksut pehmusteet ja muut. Paksut, meneekö tää nyt kiinni? Onko mulla nyt avain varmasti täällä? Avain on. Ei mene kiinni. Nyt se ahdistaa toi rengas sitten. Että sekään ei niinku kelpaa Opelille. Ei, pitääks tää koko setti laittaa niinku ihan uudestaan täällä. Rengas on nyt tiellä sitten. Tää on ihan hirveetä. Ihan hirveä homma. Ei mene luukku kiinni, kun toi rengas on nyt tossa tiellä. Tää pitää ihan pistää. Tää menee ihan uusista tässä näin. Ei, hyvää päivää. Tässä alkaa kohta tulee nälkä ihmiset. Ruokaa mulla on kyllä mukana. Ei tää tänne mahtunutkaan, mä niin kuvittelin. Otetaan tää nyt. Pistetään tohon noin toi puhelin ja koitetaan kääntää tää rengasta ihan toisin päin. Jos sitten mahtuu. Ja näin päin. Näin päin vois mennä. Noniin. Toi varmaan auttaa. Sitten laitetaan ruuat tohon noin. Sitten pakataan taas uudestaan tavalla. Ai luoja. Kyllä jos mä jotakin jaan tuosta puntosta kaipaamaan, niin se on toi tavaroitten lastaus. Se on niin hienosti italialaiset insinöörit. Tietenkin Italiassa ollaan viisaita ja järkeviä.
Tässä on vähän tuhlattu tilaa. Toi. No jos ei nyt luukku mahdu kiinni, niin mikä on sitten? Mitä sitten pitää tehdä? Meepäs nyt kiinni. Hei, se meni kiinni. Ja ovi sitten vielä. Meneekö tää nyt kiinni, kun siellä on kaiken muun rengasta? Ja mä alkaa tää homma jo ahdistaa. Meneekö tää kiinni? Ei mene kiinni. Voi luoja. Paljon ahtaampi on tää Opeli kuin mikään Fiat. Joku se ahistaa. Toi rengas, toi nyt on tossa tiellä. Pitääkö näitä siirrellä kaikkia? Ei mene mitenkään. Onko näin? Me nostettava sitten pois täältä. Kauhea säätäminen. Oi että. Painavia kuin mitkä. Vieköhän Opeli enemmän kääsyäkin kuin näin painavat renkaat. Ei puntarenkaat paina näin paljon. Niin kuin se on toi luukku tuossa tiellä. Mä pitää jotenkin laittaa vähän sivuttaa. Näyttää laittaa vaan pystyyn ja näitä muoveja pitäisi olla nyt sitten. Onhan mulla toi rätti, mikä oli tuolla punta. Mihin mä se on nyt täällä näin. Se on se täällä näin. On nyt se tämä rätti. Tämähän suojaa. Tää tuli heti käyttöön tämä. Ettei renkaat pilaa tätä auton velyyriä. Ja auto on sitten taas heikommassa hapessa, kun on se itse sotkenut. Laittais tää rätti tähän näin. Tässä on kova homma. Tää on mulla pitkäaikaistyöttömällä aikaa toki näin tehdä. Niin. Nyt sitten pitää pakosti laittaa tää yksi rengas tuohon päälle. Onnisko se nyt? Nyt taitaa mennä ovi kiinni. Katsotaan, mahtuu ovi. Ja kuinka tää tankataan tää Opeli? Hei, nyt meni ovi kiinni. Ovi meni kiinni. Se meni kiinni ja nyt pitäisi tääkin mennä kiinni. Kuinka tää tankataan? Sekin oli niin helppoa ja vaivatonta Fiatissa. Se meni kiinni. Mikäs tää systeemi on? Tää on varmaan ahnas kuin mikä. Onks tää vaan, eiks täällä on mikään lukkoa tässä? Onks tää vaan tämmönen ruuvattava? Tähän pitää hankkia joku abloilukko, eihän tosta tuu mitään, että sinne pääsee tankkiin kuka vaan. Sinne voi vaikka joku kusta. Mulla Fiatin avain on. Siirretään tää nyt sitten taas lähtöruutuun tää Opeli. Vieläkö se lähtee käyntiin? Tää kauhea ahasta. Ei ollut kyllä, ei näin ahasta ollut kyllä mulla Fiatissa, kun mä ajoin. Ei ollenkaan. Niin. Opeli. Valotkin pitää pistää tuolta nappulasta. On tää kyllä aika cool. Noniin. Laittaisi tähän lähtökuoppiin tuo Opeli. Mä lähden tästä kuulkaa heti liikenteeseen uudella autolla. Kuka siellä nyt taas oli niin kauhean masentunut, että väitti, että mä valehtelen teille siinä, että mä en tänään autoa hankkisi. Mikä oli niin? Mikä ahisti nyt niin hirveästi, kun ihan selvät sävelet mulla oli ainakin, että punto lähtee ja Opeli nyt tuli sitten tilalle. Mutta hyvää päivänjatkoa teille. Oli vaikea saada puntossa kaikki tavarat. Ne tavarat, mitkä oli puntossa, niin oli vaikea saada Opelin kyytiin. Mutta vissiin noin 4 täyskokoista talvirengasta aiheutti sen, että oli näin tiukkaa saada. Joo, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hyvää päivänjatkoa toivottaa Marko. Moi! Mä nautiskelen nyt vähän uudesta autosta.
parista kilometriä tässä tulee ajeltua. Heippa!